Morjesta! Ootko suunnitellut aloittavasi tänä kesänä perhokalastusharrastuksen? Nyt se on helppoa. Eumeri Niisi setillä maksaa alle 100 euroa. Tässä on vapakela ja kunnon siima, milloin helppo heittää. Ei muuten mene olkapää rikki. Onnistuu alaheitot, takaheitot pienimmille ja isommille kaloille. Eumeriisi, helpompaa ja mukavempaa heittämistä. Me haluttiin rakentaa perhosetti, mikä maksaa kuluttajalle alle 100 euroa. Mutta siinä setissä on kaikki, mitä sä nautinnolliseen perhekalastukseen tarvit. Elikkä oikein tunnokas, vahva vapaaihio, jarrullinen komposiittikela sekä voimakkaasti kartioitu siima. Elikkä tää on niin sanottu kalastusvalmis setti. Siinä tulee neliosainen hiilikuituvapa, grafiittikela ja sitten BF-siima, missä yhdistyy juoksusiima ja heittosiima. Täällä siiman toisessa päässä on kartioperuke, jonka päähän liitetään perho. Tämä helpommaksi perhokalastuksen aloittaminen ei mene ja se on vielä kukkarolle köykäinen, eli sä voit sen varmasti hankkia ja luottaa siihen, että tämä setti toimii. Tällä easy-siimalla saadaan parempia ja pidempiä heittoja, kireitä siimoja. Easy-settejä löytyy kolmea erilaista. Löytyy tämmönen 8-jalkainen, 4-luokkainen setti harjuksen ja taimenen pintaperhokalastukseen. Pienillä pintaperhoilla mukava heitellä tällä kyseisellä setillä. Hauen perhokalastukseen tehtiin oma easy-setti. Tää vapa on 8 jalkaa, 6 tuumaa pitkä ja se on 9-luokkainen, eli oikein jämäkkä, jotta sillä pystytään heittämään sitten isoja haukiperhoja. Ja sitten kun hauki ottaa kiinni, niin se on mukava jämäkällä vavalla niitä isomuksia sitten väsytellä. Ja tässäkin kelassa on siima ja siiman päässä peruke. Se ei tarvi mitään muuta kuin perhon, siihen haukivaijeri ja menoksi. Meiltä aina kysytään, että millä olisi kaikista helpoin perhokalastus aloittaa. Se on tässä, elikkä easy setti, 9 jalkaa pitkä ja 6-luokka. 6-luokkaisella vapasetillä väsytellään kirjolohet, taimenet, ahvenet, toutaimet ja monet muut meidän vesistöissä olevat kalat. Täällä kelalla on suoraan valmiina easy perhosiima, mikä on oikein voimakkaasti kartioitu. Ensimmäiset 8,5 metriä on painotettu ja sillä saadaan erikokoiset perhot hienosti oikeamaan sinne virran syövereihin tai sitten järven selälle. Me ollaan haluttu YouTubeen rakentaa perhokalastuskurssi just sulle. Sun on helppo opetella perhon heitto, perhokalastustekniikat, uittotekniikat ja mikä perho milloinkin kannattaa valita. Käy Eumer Fishingin YouTube-kanavalla, hae sieltä video perhokalastuskurssi ja tuu mukaan uuden harrastuksen pariin. Perhokalastus on siitä metkaa hommaa, että tässä ei ikinä valmistu. Ei muuta kuin hyvää kesää ja kireitä siimoja tuleville kalareissuille. Käy hakee itselle Eumeri Niisi-setti ja nauti elämästä parhaimmillaan. Joskus perhokalastus on parhaillaan tarkkoja heittoja ahtaissa tiloissa. Takaheittokin onnistuu. Uusheitto. Se vie sen kyllä. Loistavaa. Aivan mahtavaa. Miltä tuntuu? Hyvä. Oot sä hyvä. Sä oot niin hyvä. Hienoa.